Tervetuloa Mantsukastin pariin. Tämä on Enduro ja hänen podcastin ja täällä jutellaan rennalla tunnelmalla. Tervetuloa uuden Mantsukastin jakson pariin ja taas vähän tällainen jouluaiheinen jakso tässä joulun alla. Ja me ollaan saatu studioon tänään, niin minä, Vilkaisen Jesse, vakiopanelisti Niemisen Tuomas ja ihan uutena henkilönä niin tänne on saatu Malini Heikki. Terve! Hei, kiitoksia kutsusta ja todella iso kunnia päästä tähän. Sanoisinko, että Enduron tämmöiseen ihan kansallisella tasossa, niin voisi sanoa, että ihan merkittävää mediaa mukaan. Joo, sullahan on nyt isot saappaat tosiaan täytettävänä, kun Kolisen Janne ei ole täällä. Niin. Se on kyllä totta ja se on melko mahdotonta ne saappaat täyttää, mutta koitetaan nyt jotain sanoa. Ei ehkä järkevää, mutta jotain asian vierestä. Kyllä, ja toi Jannehan ei nyt tosiaan, ei ainakaan tässä jaksossa mukana ja se on lähtenyt kalaa. Se on Instagramiin päivittänyt, että gone fishing ja se on kalassa. Ja sanon tosiaan, että se on lähtenyt tuossa, kun pikaisesti sen kanssa juttelin vaan, niin se sanoi, että se on Jäämerelle lähtenyt pilkki. Ja koitin uudella sitten, no millä, mitä nyt on sitten edes niin kuin ajatuksia jatkosta. Pysty pilkillä lähteekö vai mikä on niin kuin taktiikka. Ja jos ei sitten kerennyt, se puhelu jäi kesken ja se laittoi kuitenkin ääniviesti mulle. Pitäisikö meidän kuunnella, minkä ääniviesti se on laittanut? Katsotaan. Lähteeköhän se tosta? Herratkin on tähän kuututtu appu, mutta ei me niitä tarvitse. Kato, mikä siika. Kato. Siikahan se siellä! Kalassa siika, ne on tainnut. Siika, siika, siika! Mutta onks toi särki kuitenkin? Sitä en tiedä. No niin, ota siika pois. Ota siika. Pilkillä ne kuulostas olevan kuitenkin kyllä, tässä. Kyllä. Nonni! Vähän, onko Janne... Tuet kar... Ei jumalauta! Vähän se innostui. Jumalauta! Aika innostui. Se on joo. Autta henkilöstä! Jätetään se siihen Aika innoissaan Janne näyttää pilkillä olevan. Fokaa toi vähän nyt sinne, että nyt saattaa laji vaihtua ainakin talveksi. Joo, voi olla sitten, että jos tollaisia vonkaleita tuot tulee, niin voi olla, että spooriaiminen jää vähemmälle. Niin no, se on kyllä varmaan näin, mutta ei mitään Jannelle terveisiä sinne jonnekin Jäämerin syrjään, jos kuulee. Joo, missä se nyt liian sitten onkaan. Niin no, varmaan miehestä kuullaan jossain vaiheessa. Eiköhän. Heikki, kun sä oot vähän uusi monelle, meille sä oot erittäin tuttu, mutta haluatko kertoa vähän itsestäsi, kuka sä oot, miten sä oot päätynyt Mantsakasta tai minkä takia, varmaan sen takia, että sä ajat enduroa, niin kerro vähän itsestäsi. Joo, no nimi on Malini Heikki ja ikä on valitettavasti jo 54 vuotta, että ei voi ihan niinku juniorista enää. Et saa U20 pohjia pyörä. En oo. Ja kaiken värisiä pohjia on yritetty, mutta kyllä ne siellä on valkoisissa on pysynyt. Että ihan taisin vahingossa päästä punalappusiin mukaan tuossa pari vuotta sitten, mutta nyt ne varmaan vähän ystävällisesti jo ohjusteli pois sieltä takaisin sinne valkolappusiin. Mutta tosiaan joo, että mä oon harrastellut pohjalta. Ajellut enduroa tässä, että taustoista vähän sen verran, että junnuna ajanut 16-19 sinne armeijaan asti, niin ajelin vähän rossia tuossa ja vähän höntsää. Silloinhan sai ajaa vähän joka paikassa, että ajeltiin vähän mettissä sun muissa vähän vapaammin kuin nykyään. Ja ei sitten, ole enää ihan niin vapaata. Joo. Oliko ne silloinkaan nyt ihan luvallisia? Ei ollut, mutta sanotaanko, että silloin ihmiset vähän sieti sitä enemmän. Jaa. Että se ei pidetty silleen, kun nyt ei tarvitse paljonkaan ajaa varmaan jo hiekkatien pohjia, jos ajetaan noilla mantsakoneilla, niin saattaa tulla sanomista. Ja siinä on aika iso ero. Mäkin muistan, kun mä ajoin niin joskus pienenä isän kanssa jotain mettäautoteitä. Joo. Pitkin mettiä tuolla Sysmän perämettissä ja sitten kun mentiin vaikka kun maatalon läpittekin, niin nehän morjesti sieltä ja neuvoi, että tuosta pääsee tonne ja sieltä tonne ja ei tiedetty yhtään oikeastaan, että missä ajettiin, mutta ennen se oli vähän vapaan paikka, niin kuin nykyään ne vähän niin kuin nyrkkiä puu, jos ajelisi jossain tuolla, tosin mehän ei ajeta. Joo, sehän siinä justiin on, että Joo, tämähän oli ihan
liittyi sinne lähihistoriaan niin sanotusti tähän. Tai vähän jo kauempaa. Muutaman vuosikymmenen niin, päähän. Sinne Kekkosen aikaa. Joo. Että tota, et semmoista. Ja sittenhän siinä oli vähän hiljaisempaa varmaan sieltä parikymppistä tuonne 4-5. Että siinä oli parikymmentä vuotta vähän hiljaisempaa tuossa enduro-touhussa. Että oli kaikenlaista perhettä sun muuta siinä, mitä piti hoidella alta pois. Mutta endurohan on vaan semmoinen, että kun sä kerran, tai on se nyt motocrossi tai enduro, niin tota, kerran kun se niin sanotusti purassa ja vielä mennessään, niin ei sit koskaan pääse irti. Et mä oon joskus sanonutkin, että tämä onko alkoholismi, että pitäisi jonkun joku lääke kehittää. Niin, että tästä voisi kokonaan niin kuin jäädä niin, pois. Niin, mutta kyllä se vaikeeta on. Ja kyllä mä oon nyt sanonutkin, kun joskus on ollut vähän asia esillä, että en mä tule koskaan lopettamaan. Se tulee vaan sitten tauko siihen. Niin, siis mun mielestä se on oikea tapa sanoa, että ei koskaan lopeta, vaan sehän tajo tauolla. Niin, et siis tämähän ei ollut mun niinku tämmöinen kuningasajatus, että tämähän on kuningasjalkapalloilija Litmasen. Okei. Okay. Tota, legendaarinen sanonta, minkä mulle on jäänyt. Ainoita asioita, nykyään jää vähän asiat tonne huppuu, mutta tämä on jotenkin jäänyt sitten. Mutta se on hyvä, että jotain kuitenkin. Niin, niin. Mutta sä oot kuitenkin nyt, sä oot vähän ainut kisaakin silleen. No kyllähän mä käyn, että silloin tässä kun aloittelin tässä reilu 10 vuotta sitten uudemman kerran, niin silloinhan oli tietenkin tota, luulot itsestä todella kovat, että tämä on helppo juttu, että tästähän ajetaan B-luokkaa ja sitten kolkutellaan jo A-luokkaa. Ja hyvä, että sanotaan, Suomen mestaruutta. Mutta sanotaan, että noin aika monella on tollainen ajatus, että tolleen se niinku niin, kehityskaari niin, menee. Niin on, että tämä on helppo homma, että vanhoilla pohjilla. Ja sittenhän se karmeus alkoi siinä vähän tota, matkan varrella niinku realisoitumaan ja huomasi, että ensinnäkin huomasi sen, että se mitä on joskus 80-luvulla oppinut Kekkosen aikaan, niin sehän ei pidä paikkaansa niin kuin tänä päivänä. Et ne on niin kuin neljää sormea et tarvitse kytkimelle. Juuri näin ja pyörät on ja sitten kaikenlaista sieltä paljastui sitten muutakin, että tota, esimerkiksi pyörälaitosta ja tekniikasta ja puhumattakaan kaikesta muustakaan ja ajotekniikasta ja omasta luulosta, että mitä niin kuin sitä miettiä, että kuinka hyvä sitten tavallaan onkaan ja sitten huomasi, että eihän tässä nyt oikein osaa mitään. Se on kiva paljastaa itselleen, että niin kuin tavallaan monen vuoden jälkeen, että muuten sä oot ollut aika tyhmä joskus. Niin, just se. Se oli sellainen ehkä huomasi sen, että ja naureskeli vähän niitä juttuja, että mitä silloin tuli tapahtumaan. Ja sitten se on kiva ajatella, että niin kuin sä oot luullut, että sä tiedät jotain ja sä oot ollut tosi vannoutunut, että nämä asiat on näin. Niin. Ja sitten tiedät sä siitä kaikilta vielä, niin kuin, että no ei se nyt ihan ollutkaan. Niin, no, se on just näin. Ja tota, sittenhän siinä kävi vielä sellainen, että kaiken lisäksi, että sitten pikkusen saisit vauhtia ja tota, pyörätkin oli jiirissä, mutta sitten tuli kovat lipat ja se kyllä tiputti sitten niin kuin aika tehokkaasti sitten sen asennoitumisen tuohon ajamiseen ihan erilaisen. Ne lipathan oli, oliko se joku pornaisten kilpailu? Ja tota, se oli pikkuinen tupla, eikö se ollut? Joo, se oli sellainen tuplaniilon paikka niin sanotusti ja tota, ajotekniikka ei vaan ollut samalla tasolla. Että muistikuva on siitä, että sellainen, että mies meni eteenpäin ja pyörä lähti tuonne joku silmäkulmasta tuonne vasempaa takaviistoon. Joo. Se oli siinä se ja tota, ja mitä silloin kävi? Itse asiassa ei käynyt kovin pahasti, mutta mitään isompaa ei mennyt. Onneksi rikki siinä ja muistaakseni jalkapöytän murtuma oli, mikä oli vielä semmoinen, että se ei ollut niinku liikkunut. Luut, niin, joo. Että se oli aika siis todella mieto. Joo, mutta sitten, selkä otti niinku isoimman niin, tällin siinä. Niin oli, se oli karmea tälli selkään, mutta onneksi ei mitään niinku mennyt rikki. Meillä oli Heikin kanssa aika lailla samaa aikaa. Meillä oli, kummallakin oli niinku ihan luumunväriset niinku persukset. Niin on. Siis joo, niin, se oli, ne oli ihan järkyttävää. Joo, ne oli näköisiä. Kummallakin oli tota, aika kovat paukut siellä. Ja kyllähän se oli näin, että miten se johti siihen, niin se oli semmoinen tapahtuma, että mä olin tuon Tuomaksen kanssa reenannut silloin Sysmän kisaa ja oltiin, vehkeet oli ja miehet piti olla ja kaikki piti olla kunnossa. Sitten mä menin, oli tarkoitus ajaa siellä pornaisissa vähän niin kuin tota,
vähän niin kuin tuntumaa, ja, mutta alkoi perhana sataa ja sitten mä meinasin, että mähän tempasen tuohon ykköselle nyt niin kuin sellaisen niin sanotun tasoajan, että mä näen, että kaikki on kunnossa ja siellä ollaan ihan niin kuin C-luokan kärkipäässä siinä ja hyvinhän se meni 50 metriä. Mutta sehän oli se ykköspätkä, niin se oli aika lyhytkin. Niin se oli. Se oli muistaakseni tosi lyhyt. Ja sellainen hiakkakuoppapyöritys. Joo. Senhän takia mä uskasin lähteä, kun mä olin ajanut sen saman pätkän jossain kisassa aikaisemmin. Ja mä tiesin suurin piirtein, miten se menee. Ja sen takia sulla oli niinku se, että nyt sä pystyt iskemään. Niin. Mä ajattelin, että nyt mä lyön tauluun sellaiset tulokset, että kaikki on ihmeissä, että mikä mies tää oli. Ja siihen aikaan justiin, niin me reenattiin Heikin kanssa aika paljon ja varmaan 2 kertaa ainakin viikossa ajettiin. Niin kuin, ja mä tietenkin reenasin sinne Sysmäessä mä ja Heikki kanssa, niin kuin, että saa hyvän tuloksen. Joo. C-luokasta. Ja Heikillä oli silloin vauhti oikeasti niin kuin tosi hyvä, koska siellä oli B-kuskeja meidän joukossa, ketä reenasi niitä Sysmän pätkiä ajeltiin. Joo. Niin Heikki niin kuin, kuitenkin voitti niitäkin siellä, että oli ajamalla nopeampi. No ehkä se on vähän aika kullannut muistoa tuossa, mutta ihan ok ja tosissaan silloin yritettiin, että tosiaan siinä oli vähän panostettukin. Niin, me laitettiin vähän iskareita niin, aika paljon ja pyöriä. Vähän moottoria ja ihan siis kivikkoa tehtiin. Juu, ne pyörät. Niin, niin että tavallaan niin kuin te panostitte Sysmän maaperällä. Joo. Niin. Eli teillä ei ollut ihan niin kuin joka paikan sellainen Orimattilan pehmeä hiakan crossiradan pätkä leivältä. Kyllä mun iskarella olisi voinut ajaa niitäkin. Okei. Okay. Eikin ei. Ne oli aika pehmeät. Joo. Mutta sekin jäi sitten keskeisekin. Se jäi siihen, että sitten sinne tuli. Huollossa mulle se. Niin, se meni silleen, että nilkutteli siellä menemään noilla kyynärsauvoilla sitten, mikä pääsi. Ja Tuomas ajoi hienosti, että lopputulos oli hyvä kuitenkin, että Tuomas ajoi hienosti siellä kotikisassa. Että oliko se peräti kolmas, kun sä olit omassa luokassa vai miten se? Ei varmaan nelonen oli kuitenkin. Se oli kova luokka silloin. No oli, mun mielestä ainakin oli ihan, niin. Olin ihan tyytyväinen siihen. Joo, ja se täytyy vielä nostaa tohon, että ykköspätkän tulos oli, että siinä oli tosi huima aika. Että. Oliko se 2 ekaa pätkää, niin mä olin niin yleiskilpailun 5. Niin. Joo, mäkin muistelisin tällaisen, että sä olit muutaman pätkän jälkeen vielä 5. Mutta siis vaikka ne oli tuttuja, koska mä ajettiin niitä ees taas niin joka viikon loppu, mutta kyllä mä väitän, että olisi pitänyt vielä kävellä. Joo. Just niin kun meni ekaa kertaa, ja sitten kun mä lähdin niin kärkeä ennen, ja sitten tokalla kierroksella huomasin, että mistä jengi on niin ajanut suorat linjat. Ja mä en vieläkään, mä pääsin muistivasti kolmannelle tonne, kun tokalla kierroksella mä ajoin ohi siitä. Joo. Mutta en mä tiedä, olisiko se nyt vaikuttanut. Kuntohan mulla loppu sielläkin sitten, että reidit rampissa ajettiin viimeinen kierros. Mulla, jalat suorana. Niin, mulla on ollut vähän sama kuin Heikilläkin, että meillä on toi kunto ei ole ikinä ollut mikään kysymysmerkki. Se on ollut aina 3 huutomerkkiä. Joo. Mutta toi... Mä muistan, mä ajoin itsekin sen Sysmän kisan, mutta mä en muista siitä juuri. Mä muistan sen ykköspätkän jotenkin. Se loppui sellaiselle pellolle. Joo, niin oli. Mutta muuta mä en oikein. Ja siellä oli siirtymällä joku kivinen mäkikin. Se on niinku tyyli ainoa, mitä mä muistan siitä Sysmän kilpailusta. Eikö se ole siinä kaatopaikan lähellä? Taitaa olla se legendaarinen mäki. Siitä on siellä oli joo. Joo. Videoklippiä löytyy kyllä, muistaakseni YouTubesta, että... Todi, älkää sitten ihmetelkö kuuntelijat, jos täällä pikkusen meidän äänet vaihtelee ja muuttuu. Tai Tuomaksen ja Heikin, meillä on vähän mikrofonien kanssa säätämistä, mutta älkää sen antako häiritä. Mutta mitäs muuta? Mitä muuta kuuluu? Mitä nyt viime aikoina? Nyt on Heikki tiedetään, Meg Malin, aka Raimo Serkelän kesyttäjä, pari päänahkaa ottanut siitä. Raimolle vaan terveisiä, jos... Joo. Miten sä reagoit tähän jälkikäteen näin, nyt kun otettiin Serkelä tässä puheeksi, että se oli oikonut Lehtimäki-kapissa? Niin, olikohan se nyt vaan löytänyt niin kuin suoremman linjan? Niin, se oli mennyt pallomerkin väärältä puolelta kepin. Joo, no mitäs tuohon voi sanoa, kun tässä on tämä merkkaaminenhän ollut ja aika lailla tapetilla aika monessakin yhteydessä. Niin. Sitten mennään ajamaan Niin se on aika ja selkeästi 2 kertaa. Kaksi kertaa, pitikö kyllä. Pitikö se paikka?
Kyllä, kaksi kertaa oli ajanut. Ei tähän voi sanoa muuta kuin traimoa. Joo. Mitäs Tuomas, mitä kuuluu nyt? Niin kuin? Pyörä on vaihtunut vissiin viime kastin jälkeen. Ja... Niin, se varmaan on, joo. Sä et ollut Koossani jaksossa mukana. Niin. Tämä on hetkellä. Hyvä, että sitä alkaa muistelemaan, että missä jaksossa. Mutta niin. Joo, uusi pyörä on 300 KTM Rossista tehty Enduro. Joo. Itse tykkään tosi paljon. Niin, sä oot ollut nyt aika fiiliksissä. No on se mun mielestä niin kuin paras kaksitahtinen, millä mä oon ajanut. Joo. Ajaminen on taas maistunut. On, ja sitten kun vähän tuota spooriikin tulee, niin kyllä mä tykkään ajaa piikkirenkaalla niin kuin tuolla spoorissa ennemmin kuin kivikossa. Sä et ollut tuossa hetkellisesti, kun oli sellainen pieni lumikerros, että pystyi ottaa ajaa tapeelta, niin se ei ollut sunkeli. No joo, se on aika myrkkyä. Mä en tiedä, se on ollut joka vuosi sama itku, kun pitäisi ajaa tapeelta, mutta kun mä oon valkoinen ja sitten siinä on vähän olevina jotain, mikä ei vaikuta mihinkään, niin mulle se on vaikeaa. Kyllä mä kesällä pystyn ajaa, mutta taas vaikka tuommoinen, se vaan kuin hämy juttu. Niin. Tavallaan, niin, ei sit näe sitä maalta tavallaan, että siinä on sit se valkoinen urani se hankaloittaa. Niin, en tiedä. Ja hauskaa nyt taas ajaa. Joo, ja ootat jo innolla kisoja ja päitsiä. Niin, kyllä lähdetään Heikin kanssa katsomaan, se on aika hauska. Niin sä sanoit jo, että sä oot tuossa, mikä toi kauhukahvas kiinni. Joo. Volvossa. Että. Kyllä. Että jos siellä näkyy valkoinen Volvo, missä menee kaksi etupenkillä ja toinen roikkuu kauhukahvassa kiinni, niin se on teidän auto. Joo. Ja Meg Malini antaa ratin kääntyä kuin rovan perä. Niin. Miten se meni? Omat ranteet ja jonkun rallikuskin pää. Kyllä. Se on huono yhdistää. Niin, tai mikä tuo, omat jalat vai toisen käden? Niin, sekin. Joo. Mites, kaksi vasenta kättä. Mites Jesselläkin on uusi pyörä. Serko, oot sä... Kyllä. Serko. Ootko vaihtamassa? Ai jaa. Ei, Serko on se on toi ollut nyt se tosiaan, ei ollut vielä viime Montsikastin. Sitä ei julkaistu silloin, tiesin kyllä sen, mutta ei julkaistu. Ja nyt on ajettu pikku nelarilla. Vaihdoin nelariin, vaikka tässä on kova kaksitahtisen niin kuin tällainen sanansaattaja ollut, mutta nyt sitten vaihdettiin nelariin. Mites... Varmaan kaikki kiinnostaa hardi. Meinaat sä vetää tuolla flektipunaisena kesällä? mä en oikein tiedä. Täytyy katsoa, että miten se miten toi pyörä nyt toimii sitten tuohon niinku hardihommaan. Että nelari nyt ehkä se ihanteellisin laite on, mutta en mä tiedä, miksi ei sillä voisi ajaa sitten. Niin. Että täytyy nyt kokeilla. Et onhan se sitten sellaisessa, kun pitää oikein niinku pienillä kierroksilla ryömittää jossain vaikeassa paikassa, niin kyllähän se helpommin tuon stumppaat. Mm. Se nyt on ihan selkeä homma. Mutta katsotaan. En tiedä yhtään. Ehkä niinku jos joku, sanotaan, Silverskinia ajetaan, niin voi ajaa niinku just sellaisen kisan. Se ei ole niin hardi kisa, mutta sitten ehkä sisu. Se on kuitenkin taas sitten niinku, se on niinku kunnon hardennoraa, niin se voi olla sitten vähän niin kuin, että täytyy nyt katsoa. Miettii sitten kesällä, että miltä se ajaminen nyt tuntuu ja muuta. Et sen niinku hardin suhteen, niin täytyy sitten siitä vähän tsiikailla. Miten muuten SM-sarja? Meneekö kokonaan? Menee kokonaan. Okei. Okay. En mä pysty varmaan olemaan siitä pois. Joo, no se on ihan oikein. No kyllä mä meinasin, että niinku talvikauden täräyttää niinku kokonaan, mutta kyllä mä niinku, että kesäkauden olisi sitten jättänyt pois, mutta kyllä mä nyt olen sitä mieltä, että nyt niinku paukutetaan koko sarjaa, koska mä uskon, että tuolla Serkolla niin mä tuun kesällä pääsee kovempaa kuin sitten tuolla 300. Se 300 ei oikein ehkä istunut sitten omaa käteen niin kuin kesäajamiseen, tai mä en saanut vaan sitä menee niin kuin kovaa. En osannut ajaa sillä. Okay. Pikkunelari on nyt niin kuin, se on ollut ainakin hyvän tuntun. Niin joo, no, vähän on päässyt seuraan sivusta, niin ihan hyvältä se näyttää. Niin. Niin kuin silleen, mä veikkaan justiin, että mä tiedän, että Serkossa on ihan hyvä moottori, nyt sä osaat käyttää sen moottorin siitä mun mielestä aika hyvin. Joo, ja mä niin kuin sitä mietin, että miten sen nelari sitten, mutta se on niin kuin spoori kiva siinä mielessä, no sä tiedät, sä ajat viime vuonna 3,5, se menee aika suoraan, niin kuin siis sellaisessa pehmeessä, niin se menee, jos on yhtään pehmeät pöperöä, niin se menee aika suoraan. Niin no. Se, niin kuin, se hyrrävoima vie sitä vaan niin kuin eteenpäin, niin se niin kuin pelaa kyllä niin kuin tosi kivasti. Ja en mä tiedä, onko se sitten yksi, mutta toi, nyt kun vesivehmällä me ollaan käyty aika paljon, niin se tuntuu jollain tapaa niin kuin
aika kääntyilevältä. Sitten on niin kuin helppo viiä siellä vähän kääntyvämmällä puolella. Että siis erikois jotenkin, niin kuin mistä kaikesta nyt sitten johtuu, mutta se on niin kuin ketterä, niin jotenkin tuntuu, että se tuolla Sporissakin kääntyy niin kuin helposti. Että nyt on jopa saanut niin kuin keulaa, kummin sen nyt sanoo. Sanotaan, että niin kuin keula näkyy vähemmän T-kappaleiden yläpuolella. Niin se on saanut koko ajan niin kuin tavallaan pidentää sitä keulaa, niin se niin kuin tuntuu, että se ehkä sitten alkaa, menee vielä niin kuin paremmin. Joo. Ja Spori säädöt on lyöty ja ilmeisesti tyytyväinen. Kyllä. On nyt ollut tyytyväinen. Et sanotaan, että nyt kun alkaa tulee kovempaa uraa, niin enemmän alkaa se säätäminen. Vähän haetaan niillä klikkereillä sitä ja kokeillaan. Et mäkin nyt, niinku, koska uusi iskarimerkki, kyppi, niin ei ole sellainen tietty, niinku, tiettekö sellainen jo valmis, että millä jousella mä ajan. Täytyy vähän etsiä, että mikä niinku jousi, että onko se nyt 4.2, 4.5, mikä se jousi on. Ja mutta Arilla oli aika hyvä säätö mulle, niin silloin nyt menty ja Lehtimäken Teemu on ajanut samalla säädöllä ja se vaan sanoi, että sille ei sit voi ajaa, että sillä täytyy vetää. Ja se on kyllä pitänyt paikkaansa, että tuntuu, että mitä hurjemmin meet tiettyihin patteihin, niin sen paremmin se toimii. No mut niin, ilmeisesti kun mä ajoin Teemun pyörällä, oliko se viime vuonna siellä Pällinpätkällä, kokeilin sitä. Sehän näytti, kun Teemu ajoi, niin vierestä ja kaikilta videolta näkee, niin sehän toimii ihan todella hyvin se Teemun pyörä. Mä oon ihan mielenkiinnosta, että kuinka hyvä se oikein on. Ja mä en uskaltanut edes nostaa sitä vauhtia siihen, kun musta tuntuu, että se niin kuin ei mulle sopinut yhtään. Mutta Teemu sanoi, että sillä pitää vaan vetää, mutta ei mulla ollut kanttia lähteä vetämään, kun se tuntui niin vieraalta muutenkin se serko. Että. Joo, ja sen takia se on ehkä itselle outo, että ajotyyliä pitää vähän muuttaa niin kuin sen suhteen, että mä oon tottunut niin kuin 300-sella ehkä joku on näissä mantsakasteissakin kuullut, että mä en ihan hirveän kaasulla ajanut. Niin nyt pitää vähän niin kuin kaasua käyttää ja mennä niin kuin rajusti niitä patteja päin ja vetää vaan, niin sitten se niin kuin toimii. Etkä voi tavallaan silleen niin kuin hirveästi mietiskellä, niin kuin että vähän tosta kevennä ja tonne, vaan pitää vaan niin kuin vetää se turaa pitkin. Mutta katsotaan, tässä on aika kuitenkin ennen ekoja kisoja, niin tässä on säätelymahdollisuuksia. Miltä se näyttää nyt toi SM-sarjan toi talvikausi? Olisiko se 2 SM plus Päitsi? Ja Päitsiltä 1,5-kertaiset pisteet. Niin, siellä on aina sekin, että sinne oikeastaan. Missä ne on muuten ne? Niin, niin mulla ei ole mitään hajua. Siis, jos mä en väärin, mikähän mä uskaltaisin sulle kuule siihen sanoa. Se oli, ei ollut perinteiset kamoke, vaan tästä kun me kalenteri aukastaan. Onneksi meillä on hirveä niin kuin missään betonipunkkerissa, mistä netin toiminta olisi vähän. Google pelastaa. Tässä ME Racing, mikä on ME? Onko se... Eikö se ole jossain tuossa Mäntsälän lähellä? Varmaan. Olisiko se sitten joku Mäntsälän ja Kangassala oli. Oli se kamoke. Kangassala oli taas. Se oli hieno kisa. Pari vuotta sitten, kun ajettiin. Okei. Okay. Se oli tosi makea. Sitä mä ootan. Siellä mulla kulkikin silloin hyvin. Teonkaan ajettiin muistaakseni kisaa toden teolla. Kumpi voitti? Kyllä mä Teon päänä hainatin. Mitäköhän Teolle? Onko kukaan nähnyt? Tänään juttelin Teonkaan. Tein sähköhommia, niin se ensimmäisenä, kun mä mainitsin, että kyselisin ihan sähköistä, niin se sanoi, että nyt kuulostaa jo niin vaaralliselta. Että. Niin, Mutta oliko serko kaivettu jostain tallin perukkoilla? Käyty vähän koittamassa kotipätkällä. Ei ole ehkä vielä. Ei ole Teo varmaan kaivannut. Sanotaan, että mä näin tuossa sitä, meillä oli yhdet juhlat, niin näin siinä sitä ja sanoin, että spooriin vedetään. Ei tullut heti sellaista, että koska mennään, että käy. Että hän on käynyt jo aukaisee spoorin monta kertaa siihen heille. Että ei tullut sellaista. Teemu on antanut vähän sellaista valoa, että se voisi niinku vähän harrastellen nyt ajaakin, mutta ei ole Teo. Sitten tässä olisi 3 serkokuskia jo lahdessa. Siinä olisi hyvä tiimi. Niin on. Täytyy katsoa. Sehän olisi niinku melkein kerhojoukkueenakin. Pelkkä serkotiimi. No Antti ehkä siihen kiilaa mun eteen, mutta. Niin. Mites Heikki, mennät sä talvella yhtään kisaa? Tästä jos me katsotaan, niin toi Päitsi voisi olla yksi Päitsi potentiaalinen. Niin, se naisten sarjassa taas voisi ehkä vetää. No onhan täällä siis paljon. Esimerkiksi jos me mietitään Keravan sprintti, se on uusi. Se voisi olla ihan hauska ajaa sen takia, että se on uusi. NRT. Miksi mulla on kerhojen lyhenteet tällä hetkellä jotenkin niin kuin vaikea asia? NRT. No ei toi oikein sano mullekaan mitään. En mä tiedä. Kyllä mä oon nähnyt ton, mutta ei mitään hajuakaan missä päin se on.
Mut se on... Se on Numipia Racing Team. No sehän se muuten onkin. Sehän on Mäntsälässäkin. Joo, ja se on kansallinen, eli olisi reittikilpailu. No, reittikilpailut kiinnostaa, sprintit ei niinkään. Karkkilan sprintti. En tiedä. Toisaalta se, on, se reitti on ihan kiva. Täytyy katsoa. Onhan tossa SML Enduro 2, Ori Mattila kautta lajiryhmä. Onkohan tämä sama kuin viime vuonna? Evo. Sekin talvikisa. Oh, 4.3. 11.3. 11.3. Niin. Joo, se on pari viikkoa ennen Päitsiä. Päitsihän ajetaan tänä vuonna, tai nyt ensi vuonna siis 23, niin se ajetaan viikkoa myöhemmin. Mitä mieltä? Sitä mieltä, että siitähän voi tulla kurakisa, että kurapukua päälle vaan. Ei muuta omaa niin kuin kilpailua mitenkään, kun mulla on kurat housut muutenkin. Okei. Ulko- ja sisäpuolella. No se muuttuu ainoastaan. Viime, päältä. Tai tänä vuonnahan se Päitsi oli silleen, että kun se oli aika huonot ne urat siellä mettässä. Ja sitten siitä viikko eteenpäin, tai niin kuin jälkeenpäin, niin käytiin kerää reittimerkit pois. Niin sittenkin ihan piruttaa kellotettiin sinne yhdet kierrokset, niin se oli noin minuutin nopeampi kuin yleiskilpailu. Joo. Tai niin kuin pohjat jäänyt silleen, että se oli ihan lentokenttä sitten. Joo. Et voi olla hyvät kelit ja voi olla huonot kelit, niitä ei oikein tiedä. Ei, sen näkee vasta sitten oikeastaan sanotaan sillä viikolla, Päitsi viikolla se vasta näkee, että mitä se nyt sitten tuo tullessaan. Se on ihan totta joo, että mähän unohdin se, että tosiaan niin silloinhan me ajettiin, kun tuli ne pakkaset, niin talven parasta spoori. Niin ajoin. Oli, Lommelikin oli ihan lentokenttä. Niin oli. Joo. Pohjaa tuli joka paikka, vaan viittittiin lähteä. Joo. Niin, mitäs mun piti vastata? Piti vastata, että mitä mä ajan. Niin. Volvo varmaan ajan. Vedätkö luisussa vai käsijarrun luisuu vai onko vasemmalla jalalla? en mä usko, että mä kyllä, toi talviajo on ollut mulle erittäin vaikeaa. Se on vielä vaikeampaa oikeastaan kuin toi kesäajo, että sitäkään vähän osaa sitä talviajoa. Niin mä luulen, että mä yritän tässä nyt vaan vähän opetella. Saatais nyt sellainen hyvä spoori. Joo. Mä kerran keskusteltiin, että minkälainen on se spoori. Että jos me nyt saatais semmoinen, missä on se sopiva syvyys noin 10-20 senttiä pyöräuralle ja sitten jalkaspoorit kovat. Se on optimi. Se on ihan optimi. Ja, siinä vähän opeteltaisiin ensiksi. Niin. Joo. Mä viittin lähteä tuonne reitin tukoksi sitten, virallisiin kisoihin. Ei kyllä siellä aina ohi pääse. Se on kiva sit antaa sitä tietä, kun on metrilunta. Se on vähän kuin annat tietä ja ajat pyörän sivuun, niin se pyörä jääkin siihen sitten, että sitä ei jaksa enää nostaa sitten väsyneenä. Joo. Se on siis missähän se oli kisa, kun mä noin teolle tietä, mä muistan sen vielä ja oli niin paljon lunta, että mä mietin, että mä annan niinku tilaa silleen, että mä kallistan pyörää. Niin sanotaan, että ei sekään hirveän kiva ole se kallistaminen, kun katsoin mun mustia vanteita sen jälkeen. Siellä on kivat raidat. Joo, mä oon 3 viikkoa jutellut teolle, mä en sanonut sen sanaakaan. Että niin. Ei silloin edes kunnolla tunnettu silloin Tohmajärvellä, mä taisin jakaa sun vanteita yli muistaakseni. Joskus 17. Mä muistan muuta kuin, että sä tulit kysyä ennen sitä jotain pätkää, että saat sä lähteä mun eteen. Mä sanoin, että anna mennä vaan. Okei, mä muistelin, että mä olisin yhdessä pätkässä ajanut silleen sun vanteita ylittä. Voi olla. Mä oon ollut ihan poijuna. Tänä vuonna mä en ole Päitsillä poijuna. No niin. Kauhea lupa. Uhominen alkoi jo. Katsotaan Päitsin jälkeen, niin uskalla mitään sanoa. Kyllä uikuttaa, tulee tänne näin vaan silleen ihan nöyränä poikana. Ei mä tykkään tosta, että lähdetään vähän niin kuin uho edellä. Niin. Ei sehän ei mantsakastiin kuulu mitenkään, että uhotaan tai sanotaan, että lähdetään voittamaan tai ei ole mitenkään. Ehkä mä oon Jannen vaikutuksen alla tosiaan ollut, että syöttö päälle. Niin kaikki niin muu paitsi voitto on pettymys. No, se on Jannen motto. Niin. Et se on ihan oikea asenne, että kyllä me aina niin kuin lähdetään kattelemaan mihin riittää. Eli eikö tässä nyt katseltu kaikki jo sen niin verran? No. Kaikki tietää, niin. Että voittamaan lähdetään. Niin. Ja niin. Ei sitä vaan lähdetä huvikseen ajamaan. Niin. Kisa on kisa ja silloin niin vedetään. Niin on. Varsinkin tuollain Päitsi. Joo. Jodi. Toimiiko? Toimii. Sitten me voitaisiin ottaa tähän kohtaan Mantsa Visa. Ja tänäänhän mä kysyn kysymykset. Heikki ja Tuomas vastailee. Mutta meille tulee vieraileva tähti tänne. Nimittäin Hännisen Anttihan ei saanut silloin vastata kysymyksiin, kun Tuomas oli kipeänä. Ja
Hänninenhän vissiin taisi vähän uhota siinä, että ei uskaltanut. Niin. Nyt katsotaan sitten, että mitäs Antti tietää, niin soitetaan Antille. No niin, nyt me ollaan saatu meille vieraileva tähti Hännisen Antti tänne. Moro Antti. Terve. Mä ajattelin ottaa sut tähän nyt vieraaksi, kun sullahan jäi hampaankoloon vähän, kun sä et päässyt mantsavisaa silloin ottamaan. Ai jaa. Niin. En muista kyllä. Sä taisit sanoa silloin, että Tuomas ei uskaltanut, että ei sen takia tullut niitä kysymyksiä. Niin. Niin nyt meillä on sitten kuulettaa. Ai jaa, en tiedä, että sekoittanut varmaan. Mutta. Nyt sä pääset kertoa sun endurotietämystä. Kuin hyvä sä oot, kuin hyvää knoppitietoa sun löytyy Endurasta? No, en osaa sanoa. Ei nyt hirveän vuotta vain ole. Heikki ainakin sanoi, että se pyyhkii sun liha pöytiin. Joo, mä sanoin. No, joo, varmaan sanoin näin. Mä just tuossa tuskailin, että kun mä en muista enää nykyään ikä tehnyt tepposet. Joo, sama mulla. Niin. Sulla jo. Niin. Mut kiva nähdä, että miten Antilta, kun toi teoriapuoli onnistuu, kun toi käytäntö kyllä niinku pelaa kyllä ihan paremmin kuin hyvin tuossa mantsassa. Nähdään, että mites teoria. Nyt oli niin maksettu mainos toi, että meni ihan kehumisen. Meni niin kehumisen puolelle. Ihan liikaa. Onko Antti sulla paperiis? Pääsit kirjaamaan ylös vastauksen. Me nyt luotetaan suhun sun vastauksin, että se rehellisesti kerrot meille, että mitä sulla sitten oli. Antti saa ekana kertoa. Joo, aina vastauksia. Joo, totta kai. Okei, täytyy kaivaa tuota paperia. Joo, nyt on yleisönkin hyvä hetki kaivaa vähän paperia ja kynää. Ja 7 kysymys tulee ja kattokaa, kuinka hyvin te tiedätte nämä, että olisiko teistä ollut tämän mantsavisan voittajaksi. Täällä on aika niin kuin. Nämä on testattu, nämä on nyt useammalla testattu nämä kysymykset. Ja mun täytyy se sanoa, että Koljosen Janne olisi ollut nyt aika kova luu tässä. Sanotaan, että tuli sen verran knoppitietoa jokaisen loppuun, että niin kuin oli niin kuin, okay. Olisi ollut Tuomaksellakin aika tekeminen. Tai en tiedä, nythän sen näkee. Vai liittyykö ne kalastamiseen? Oliko teidän kalastamiseen? Joo, me kysyttiin, että millainen, että onko se niin kuin pystypilkki vai lähteekö se sitten ihan niin kuin millaisella toukalla lähtee. Että. Tasapaino vai mormuska? Joo, just näitä. Just. Morri vai mikä se on? No selvä, lähdetään sitten. Onko Antti valmiina? Mä oon valmiina. No niin. Ensimmäinen kysymys. Ensimmäinen vuosi, kun MM-sarja tuli Päitsille mukaan, oli 2017. Kuka oli nopein ulkomaalainen yleiskilpailussa? Onko heti niin kuin, heti on niin kuin kaikki kynä viuhuu jo? Ai niin, tässä piti kirjoittaa tänne. Niin, joo, hyvä. Mä meinasin jo sanoa sen. Miten Antilla, onko tieto varma? No, ei ole varma, mutta pari vaihtoehtoa. Okei. Eikö sitten mitään Googlea tai kalkkuun käytetä siellä? Ei käytä, heitetään ihan hatusta. Sanokaa, kun olette valmiit. Valmis. Valmis. Toisen vuoden tietäisin, mutta no joo, katsotaan miten tämä menee. Okei. Toka kysymys. Tässä pitää olla vähän mantsakasti kuunnellut. Ja November Koossa oli tänä vuonna erittäin seurattu kisa Suomessa. Jokainen tietää, että siellä tulee paljon EK-aikaa, niin paljonko mantsakasti Jesselle, eli minulle, tuli EK-aikaa. Ja tämä pitää osua silleen, että te saat tunti ja sitten plus niin kuin 20 minuutin tarkkuudelle. Eli tiedättekö, tasatunnista 20 tai 20 yli, tai sitten 40 yli. Paljon Antti, sulla oli pätkä aika. Mä en kerro. Millä tarkkuudella piti sanoa? Niin kuin 20 minuutin tarkkuudelle, eli tasatunnista aina niin kuin 20 minuuttia tavallaan eteenpäin. Okei. Onko yhtään haju kellään? Heikki on niin tyytyväisen näköinen, että se on tiennyt. Ei todellakaan. Mä yritin lukea sun naamasta, että mitä se voisi olla. Onko se niin kuin paljon vai vähän? No, se mä voin sanoa, että vähän enemmän kuin meidän SMS. Joo. Tulee EK-aika. Joo. Päitsillä tulee 6 tuntia. Onko Tuomakselle erittäin epävarmaa. Mitä mä luulen, että mä oon aika vahvoilla. Tää on ainoa, missä mä voin olla vahvoilla, koska tässä pitää arvata.
Juuri niin. Miten Antilla, onko sulla? No onhan sillä nyt, jos se tietää, että se on ollut sua vaikka. No mä luulen, että mä oon aika lähellä, mutta en mä kyllä tätä, en mä varmaksi tästä sanoa. Okei. Okay. Otetaanko kolmas kysymys? Muutaman tunnin tarkkuuden. Mutta eikö sä ollut jo pari tuntia siellä remontissakin jossain kohtaa? Saatoin olla. Kolmas kysymys. Nyt pitää tietää vähän ulkomaan endurokilpailemisesta. Nimeä Enduron MM-sarjan 1, 2 ja 3 luokkien maailman mestarit tältä vuodelta. Eli Enduro 1, Enduro 2 ja Enduro 3 luokkien maailman mestarit. Jokaisesta luokasta maailman mestari. No tää oli helppo. Niin oli. Ei ollut helppo. Tässä on niin vaikeat nimiä, että mä en osaa kirjoa. Mä veikkaan, että Antti on ehkä eniten se, kuka seuraa tästä porukasta ulkomaan kisoja. Voisin kuvitella. Vai onko ihan väärä, Santti? No, en tietenkin. Nykyään ei hirveän paljon olisi tullut seurattua, mutta tietysti jonkin verran. Oliko tämä niin kuin nyt kaikkein helpoin tähän mennessä? No oli tämä. Mulla ainakin. Mites Tuomas? Voi mennä silti väärin. No ei ole kuin... Ei ole helppo. Ketäs niillä pikkun nelareilla ajok? Jesse Viljakainen. Joo, se. Iso 92. Just se. Ei mulla ole mitään haju ääres, kuka pikkuluokassa aja. Tämä oli itselle sellainen, että mä ajattelin, että on helppo, mutta mä seuraan jonkun verran kyllä siis innokkaana tuota ulkomaan touhuun. Hei, mä seuraan kans YouTubesta todella innokkaasti, mutta... Jesse Viljakainen kanavaan. Ilmeisesti väärää kanavaa tässä täs kohtaa. Siellä ei ole mainittu ollenkaan näistä voittajista niin, mitään. Niin. Noniin, onko valmista? Oh. Joo. Sitten neljäs kysymys. Minä vuonna Suomessa ajettiin Super Enduron MM-kilpailu? Minä vuonna Suomessa ajettiin Super Enduron MM-kilpailu? Mikä Super Enduro? Eli tämä olikin hyvä kysymys sitten. Toi Super Enduro on siis tämä, missä ajetaan tukkeja ja kivien yli se lyhyt rata. Okei. Mä muistan, että Jämsäs olisi joskus ajettu. Siis, ei ollut MM. Ei ole. Antillahan on... Älä ei enempää kerro. Tämä on siis ihan, nyt joutuu ihan puhtaasti. Antillahan on Super Enduron Suomen mestaruus. Niin on, joo. Nyt mä oon hallitseva. Ai niin, Pohjolalle terveiset. Pohjolalle terveiset. Jämsään lähti terveiset siihen. Mutta joo, mä kattelin muuten, sä tuli oikein ykkös-kakkoskanavilla, oikein niin kuin pääkanavilla se. Niin tuli hienoa, että se oli päässyt oikein niin kuin valtakunnan verkkoon. Kyllä. Vähän endurokin. Ootteko valmiit seuraavaan? Joo. Viides kysymys. Tää on tullut... Kolisen Janne on tämä kysymys. Yksi pitkän perinteen omaavista kilpailuista on Orimattilan moottorikerhon järjestämä toukokuun ajo. Monesko toukokuun ajo ajettiin tänä vuonna? Aika hiljas tuli. Kaikki menee pienen veikkauksella, mutta tuntuu helpolta tavallaan, mutta ei kyllä tarkkaan, että mitään. Kuinka lähelle tässä piti päästä? Oliko plus miinus 5 vuotta? Ei, kun ihan tarkka. Ai ihan tarkka. Ihan tarkka. Kyllä nämä on sellaisia yleissivistyksiä tavallaan. Tässä katsotaan, että ollaanko ollut Mantsa-koulun penkillä hereillä. Näin on, vai siellä Pulkkamäessä. Näitä on kuitenkin niin harva kilpailu, missä on tavallaan tämä niin pitkä perinne. Onko kaikki vuosiluvut laitettu? Pitikö se olla vuosiluku? No ei, sori, mä puhuin nyt vuosiluvusta. Et monesko? Kaikilla on siellä nyt joku luku. Joo, on. Sitten kuudes. Ai vielä oli, mä löin kynän ja pois. Ei, tässä on 7 kyssäriä. Sä oot niin varma voitosta, että sä pystyt 2 helppoa antaa noille. Niin, ei ne tarvitse. Talvisin Jämsästä herää eräs spoorikettu kilpailemaan Lumispoorissa. Mikä on Pasi Tsutsusen kilpailunumero? Tämä olisi varmaan hyvä, jos mä olisin kirjoittanut tämän tähän. Mä näin tänään muuten Sutsusa. Aha, soita. No sittenhän tää on helppo sulle. Niin. Soita ja kysy. Sillä oli vaan uusi pyörin, niin sinne ei ollut vielä numeroita. Meni ihan taas arvauksena.
mä tiedän niin kuin kaksi ekaa numeroa todennäköisesti. Onko niin kuin hajo? No se kiitti vinkistä. Niin mä just sanoin. Tää oli kolme numeroa. Joo, tää oli niin kuin nyt paha, että Tuomas meni vähän vuotamaan. Tää oli hämy, että te laitatte helmenä kolme numeroa sinne. Niin mä laitoin jo, enkä mä tot muut. Onko Antil numero? Mulla on ensimmäinen. Se on ihan hyvä. Saako siitä puolikkaan pisteen, jos tietää numeropohjan väri? Mua kiinnostaa aina numeropohjan värit. Luokittelen kuskit niiden perusteella. Okei. Okay. Joo. Vaikka mäkin olen siellä, en ole edes peen kärjessä välttämättä kaikissa kisoissa, niin mä oon kuitenkin A-luokan kuski, niin mä oon tosi nopea. Mä oon Antinkaan tavallaan ihan samalla viivalla. Mielenkiintoista, että sulla oli valkoinen pohja tuolla. Niin on nyt. Sitten on tällainen viimeinen, se taisi olla mulle paha. Mikä kerho voitti tänä vuonna cross countryn Suomen mestaruuden? Mikä kerho voitti tänä jäämässä vuonna Suomen mestaruuden? Voi vitsi, tästä on viikko, kun tästä juteltiin ja ihmeteltiin. Se oli joku varmaan kalkkisten moottorikerho. Ihan tuntuu, vaikuttaa siltä, että sulla on ihan varma tieto. Onko Antil tietoa? No ei ole tietoa. Muistatko sä edes monen siinä? En muista nimeä. En tiedä sitä. Ei mullakaan kyllä. Ei voitettu, niin ei mitään väliä. No mulla oli jo tässä, mä onneksi viivasin sen yhden. Oli sulla... Mulla oli täällä SS-miehet. Jos mä olisin voittanut Suomen mestaruuden. Sillä olisi mitali nytkin. Niin, kyllä sen tietäisin. Niin, no, se on kyllä ihan totta, että se olisi jäänyt loppuelämäksi. Tämähän olisi alkanut silleen, että tervetuloa Mantsakastin podcastiin, missä tuore Suomen mestari Jesse Viljokainen on puhujana. Joo, mä unohdin tuon. Mä oon pahoillani. Mä tiedän, että tämä ei ole oikein, mutta mä kirjoitin noin sen. Väärin tämä meni. Ruvetaanko sitten tarkistelemaan? Ruvetaan vaan. Eka kysymyshän oli. Ensimmäinen vuosi, kun MM-sarja tuli Päitsille mukaan, 2017. Kuka oli nopein ulkomaalainen yleiskilpailussa? Onko jollain vahva tunne itsellään? Ei ole vahva, mutta vastaus löytyy. No mikä se vastaus on? Mä laitoin tähän rohkeasti, että toi Espanjan mies Jose Garcia Costa. Ai kun sattu. Mä laitoin serkomiehen. Eli? Philips. Ei tainnut Garcia olla mukana. Mä oli. Philips oli oikein. Se oli kuues, eikö? Philipsi. Kyllä. Oliko Antillakin Philipsi? Oli. No niin. Toka vuosi oli Holkompel, tästä en ollut varma, että... Joo. Matthew Phillips oli, ja jos mä en väärin muista, niin olisiko vitonen? Okei, mä muistin vain, että se olisi ollut kutonen, mutta voi olla, että se oli vitonen. Onko näin, ettei Josef Garcia Costa ajanut hyvin koskaan Päitsillä? Mun mielestä se on joskus ajanut ihan ok. Eka vuosi edes... varmaan, missä se olisi hyvin ajanut. Toka vuosi oli sitä Sporia. Niin, no joo. No sitten, toka se kysymys. Siitä. Katsotaan, osuuko kukaan oikein. 13 tuntia ja 10 minuuttia. Okei, eli november koossa niin mun EK-aika. Mikäs? 14.20. Okei. Mulla on 11.20. No sanotaan, että teille kaikille niin ei tullut pisteitä. 12 tuntia 45 minuuttia. No eihän mulla heitä, mulla on 13.10. Niin, mutta kato, tajusit sä 20, eli 12-12.20, sitten 12.20 sillä tarkkuuden. Tai no joo, itse asiassa, otetaan tuolle 20 tarkkuuden, no sit se on. Siis mähän olen aika lähellä, sulle, joo, 25 minuuttia. Joo, koska joo, 20 tarkkuuden, mä selitin väärin, kyllä, sulle piste. Myöhäiset aplodit, yleisö heräs vähän myöhään tähän hommaan, täällä ei ole nyt ihan äänitysmies, ei ole. Kunnossa. No sitten tämä, Antilla oli tähän oikea rivi. Nimeä Enduron MM-sarjan ykkös-, kakkos- ja kolmasluokkien maailmanmestarit. Mulla on ykkösessä Verona. Verona, Rupert ja Freeman. Kyllä, sieltä tuli oikea rivi. Mulla on kakkosluokka on väärin, mä olen laittanut sinne karsia. Mutta Freemanin oikea. Heikillä on kirjattu niin, että sanon nyt, että sanot noista, niin annetaan sulle pisteet, että kumpi oli kummastakin luokasta.
Siis Freeman ihan ajaa isosta luokasta ja Ruhpertti ei ole keskiluokasta. Okei, kyllä. Niin. Ja puolikas piste tuli. Niin. Tota, hei, oikein. Mä en jäänyt nollille. Uskomaton. Saanko mä mitään, kun mulla on kaksi oikein? Siis puoli. Joo, puoli pisteestä tulee aina yhdestä oikeasta. Ai yhdestä oikeasta joo. Tulee ei, puoli. Ei anneta kata niin paljon. Eli Antille tuli puolitoista. Puolitoista, sulle tuli yksi piste. Yksi piste ja Tuomakselle tuli no yksi ei, piste. No kyllä tämä rivi vähän masentaa silti. Että. No, sitten seuraava. Yksi pitkän perinteen omaava kilpailuista on Orimattilan moottorikerhojärjestelmän toukokuun ajo. Monesko toukokuun ajo ajettiin tänä vuonna? 3-8. 5-7. Hajontaa on. Mulla on täällä joku virhe, kun mulla on 2004 täällä, mutta tää on varmaan se. Ei ole niin monta varmaan. Ei kiitä, ei ole ihan kysymystä. Niin, mulla on varmaan, tää oli se Super Enduro kyllä. Täällä on 65 löytyy täältä, kato, ihan tosta. Varma... Sulla on mennyt väärin päin varmaan. Niin, niin tässä on kato, mä sanon, että yksi teistä on oikeassa, ja se on Tuomas. 57. Oho. Saakeli. Oi saakeli. Ai. Nollille menee. Sitten tulee tää on niinku, tää oli nyt tällainen vähän talvinen kysymys, kun Tsutsunen aina spooria ajelee. Et mikä on Pasi Tsutsusen kilpailunumero? Mutta tuli vaan mieleen, että meillä vissiin jäi yksi kysymys välistä. Niin. Tämä menee nyt väärästi. Eiku niin, jäi, totta, sori. Hyvä, että te olette hereillä. Eli minä vuonna Suomessa ajettiin Super Enduro MM-kilpailu? Mä en huomannut, että mä skippasin yhden. Se oli neljäs kysymys, oli siis tämä. Minä vuonna Suomessa ajettiin Super Enduro MM-kilpailu? Mä olin heittänyt ihan puhtaan arvauksen 2004. En tiedä, miksi mä tällaisen, mutta ei ollut mitään tietopohjaa. Mulla on 2016. Oho. Mulla on 2014. Oisitte siihen väliin laittanut. Se on 15 sitten. Mä tiedän, että ne oli MP-messuilla. Mä olin kattoo niitä. 2015. Mä muistin, minkälaiset muovit Erikssonin pyörässä oli. Niin mä laitoin, että se oli 16 mallin. No tota on haettu. Tuossa on ollut aika hyvä haku. Oh. Joo. Ei mitään väärin mennä. Hakiks Heikkikin niiden muovien mukaan? On 04. Kyllä mä peilasin edelleen näiden numeropohjien mukaan. Okay. Mä aloin muistelin, että minkä värisiä. Mutta ne oli varmaan ihan samoja väriä. Eli tää oli neljäs kysymys ja viides oli siis toi toukokuun ajo, ja nyt mennään kuudenteen, eli Tsutsusen numero. 352. Ihan hatusta. Mulla on 350, ja sininen pohja lukee vielä. Mikäs Tuomaksen? 345. Ja Tuomas on oikeassa. Taas kerran. Ei hitto. Viekö Tuomas, niin kuin, se alkaa no. olemaan niin kuin, kohta moninkertainen mantsavisa. No, toi on jo huolestuttavaa, että tietää tuommoista. No, mä voin sanoa, että mä tiesin noin kaksi ekaa numeroa, mutta tuon mä vähän niin kuin jouduin arpomaan. Mutta Antti arvasi aika lähelle, jos meni ihan täydellä niin kuin veikkaukseen. Niin, kun se olisi eka heittänyt sinne kaksi numeroa sen luvun, eikö olisikin? No en mä ajatellut edes, että kolme numeroisia on. Antti ei kato ajattele, että joku voi edes ajaa kolme numeroisilla numeroa. Niin. Ketä ne on, kenellä alkaa ysillä niin. Se numero. Mutta en mä voi sanoa, että tämä viimeinen on mulla väärin. Okei. No, mikä se muuten oli nyt se mikä oikein? Kerho voitti tänä vuonna Cross Countryn Suomen mestaruuden? Joku Pohjois-Karjala. Mä laitoin Pohjois-Karjalan moottorikerran. Mä laitoin Oulun moottorikerran. Mikäs Heikin? Mä tiedän ainakin, mikä ei voitti. No. Saatko siitä puoli pistettä? SSMK. Niin. Kärkölä moottorikerho. Hei, tosi kiva. Tässä on niinku kaksi SSMK-kerhon edustajia. Tulitko sä niinku kuittailemaan meille? Tuli. Tosi kiva ottaa Heikki tänne vieraan. No ehkä tuli, se paikka ihan hyvin tuota Janne. Niin. Eli oikea vastaus on Pohjois-Karjalan moottorikerho. Oho. Oho. Sieltä löytyy Antti Kaivo. Eka oli Ylä-Savo, tai joku Pohjois-Savo veskasin. Sitten löytyy tuolta. Kalkosivulta ihan oikeakin. Niin, näin. Mä olin siinä uskossa. Paljon teillä on pisteet, laskikas teidän pisteet. Eli puoli piste tuli siitä kolmoskyssäristä, muista tuli sitä aina. Viisi puoli. Aika masentavaa, mulla on tasan yksi piste täältä ja muuten mennään nollaan. Et kyllä tästä täytyy lähteä mantsakouluun. Et teoriaa ensiksi ja sitten otetaan käytäntö. Mikäs Antin pistemäärä? Just laske. 3,5. Eli Tuomas vei kahdella pisteellä. Aika selkeästi. Aika selkeä. Hei, Tuomakselle yleisön ylviin. Poju on varattu torille. Se kuulemma vetää heti alkuun siinä poikasaunoa ja jatkot on sitten armaksessa. Ai niin. Tämän vuoden
kiistaton mestari vissi, eikö se ole tässä mantsavisassa? Kyllä. Antti, sä et nyt ihan ottanut tuon. Helppo, se on kuin joka kerta mukana. Mutta kysymykset vaihtuu kuitenkin, että sen verran me ollaan vaikeutettu tätä. No niin. Jos ne samat kysymykset. Voidaan me soitella sulle vielä joku toinen kerta. Joo, pitää lukea vähän Wikipedia. Menee monta iltaa nyt pelkästään lukemisen parissa. Löytyykö se edes Wikipedia ja Enduro? Onko se edes selitetty? On varmaan. Löytyy luotettavuus. Eli vanha kunnon mantsa. Kyllä. Hei, yes. Antti, kiitos kun tulit vieraaksi tähän. Koitit vähän haastaa näitä. Ja No pettymys tämä oli. No, mutta voittamaan lähdetään. Kaikki muu paitsi voitto on pettymys. Niin, se on niin. Hyvä asenne, kyllä. Joo. Mutta hei, kiitos ja hyvää joulua Antillekin. Joo, hyvät joulut. Samoin. Morjes. Samoin. Moro. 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 Jaha, Tuomas se otti sitten ihan selkeästi siitä. Vankalla mantsavisa kokemuksella. Kyllä toi oli toi yksi, voi vähän harmittaa. Mä olin tosiaan katsoa tuota, silloin kun Erikssonikin ajoi siinä. No siis tähän oli vaikea löytää vastaus. Mä en löytänyt niinku muuta kuin videon, mikä on 2015 julkaissut Red Bulli. Ja mä löysin jonkun uutisen ja siinä mainittiin 2015, niinku, että se on sen sinä vuonna niinku oltaisiin kilpailtu Suomessa. Niin mä nyt toivon, että toi on oikein, mutta pitäisi olla. Vielä voisi tarkistaa sen. Niin. Mä yritin Googlesta mulla oli, pitkään. Sen takia mä päädyin tuohon, kun mä muistan tasan tarkkaan, millä pyörällä Ericssonin ajo. Ja sitten mä mietin, että olisikohan messulla ollut jo sitten jo uudet mallit, että siellä olisi ollut 17 mallit sitten niin jotenkin, mutta en tiedä. Se on näin uuden 16 mallisen. Niin, niitä olisi ollut 16 vuoro. Niin. Mutta toi, joo. Oli niinku, mutta Janne olisi ollut, silloin kun Janne on tähän vastannut, oli 4 kysymystä tehtynä. Ja se sai se ei saanut mun aikaa oikein, eikä Rubrecci. Se ei saanut oikein. Muistaakseni. Ei kun en muista. Kuitenkin aika hyvin olisi pärjännyt. Joo. Mutta sellainen mantsavisa. Mitähän yleisö? Ei varmaan kukaan saanut kaikkea oikein. En tiedä. Siellä voi olla vaikka minkälaisia tietoja. Niin. Onko tullut mitään koodia mihin? No ei, Engströmi laittoi silloin ekan kerran, että sen laittoi, että laittoiko se, että kaikki oikein vai mitä se? Eikö se laittoi, että se olisi ollut, niin tiennyt nopeammin sen Mäkisen vastauksen kuin meikäläinen. Hyvä, se on huudella. Mutta Engström on ollut verkolta. Sen jälkeen vähän hiljainen sitten, niin. Että enää ei ole tullut niin. Mitään. Pitäisiköhän sekin ottaa tänne live-tilanteeseen, että näkee, että miten se paineen alla niin niin. Suoraan. No, Atostemaahan sanoi silloin, että sen jälkeen, kun mikki meni pois, että se oli niinku, niin. Että vähän ihmetteli, että miten kaikki tietämys hävisi sille hetkelle, kun rekki meni päälle. Sitähän jäi kaivelemaan. Kyllä mäkin olisin 2 pistettä saanut kotisohvalta ihan varmasti. Ois. Helposti. Nyt tuli 1. Joo. Ja helposti. Ja ne tuli ei niistä ulkomaan. Niin oli. Mutta mä oon pettynyt, kun tuot Veronaa mä en muistan. 99 numero vielä ja Kaskasilla. Hei, pikkunelari Kaskasilla. Niin oli. Aja, eikö se ole? Kyllä. Niin. Siellähän oli nyt niin kuin tänä vuonna MM:issä niin, niiltä merkeiltä niin vähän niin kuin jokaisessa luokassa yksi kuljettaja Itävallan merkeet. Kaskasilla, pikkunelarilla ajettiin Verona kakkosessa. Kotarilla, Karssia, 3. Hussella, perässä. Ne oli vähän niin kuin levittäytynyt tolleen. Ja Ruhpertti ajo Temmillä. Kyllä. Pinkillä. Oliko pinkillä? Se ajo hetken. Se oli hieno näkö. Se oli hieno. Retromuoveilla. Ja mä näin Suomessa toi, kuka on Silverskinissä mukana puuhastelemassa vissiin. Silloin oli pinkistä Temmistä video, että se on vissiin hankkinut. Kun eikö niitä ollut muutamia? Eikö niistä tullut jonkunlainen erä myyntiin niin, niitä pinkkejä? Eikö siinä ollut sinne USX Racing-lehdessäkin, niin oliko sinne allajaatisesta joku juttu, niin siinä näytti olevan, että siellä Pohjanmaalla oli varmaan 2 kappaletta ainakin niitä. Joo, se on kyllä ihan makea se. Se on hienon näköinen. Se olisi siitä hyvä väri, että kun tuolta pyyhkäset nytten spoorista pihalle, niin se löytyy sieltä lumihan. Se kyllä erottuu. Niin. Joo. Ei tarvitse niinku arpoa, että missä se pyörää. Ei, hussekuskeillahan on siis, niillähän on ikuinen ongelma se, että husse ei löydykö keväällä. Niin. Aina edes silloin. Tiedätkö, porukan lähdetään, että Nuuttila on nyt pari husseen niin. Kadonnut, että lähdetään niin, settimään. Niin, juhannuksena lähdetään kävelemään, joo. Mistä ne löytyy. Sitten se on aina sellainen
iloinen yllätys, että löytyykö se siitä. Mut hei, onko teillä vielä jotain Mantsa-yleisölle kerrottavaa vai olisiko meidän jakso purkissa? Ei ole varmaan mitään muuta kuin, että hyviä jouluja vaan. Niin, hyviä jouluja kaikille. Juuri näin ja sitten loistavia spooria. Kyllä. Tää lähdetään kohta jyräämään. Se mulla oli itse asiassa kysymyksenä mielessä, että sanokaa yksi, niin kun, mikä on sellainen, olisi hyvä lahjavinkki Mantsa-kuskille. Se on nyt ehkä myöhäistä silloin, koska kun tämä jakso tulee ulos, niin huomenna on niin kun jouluaatto. Mutta mikä olisi hyvä lahjavinkki Mantsa-kuskille? Joku, tiedätkö, vaimo, jos sattuu kuuntelemaan nyt, tai mies, endurokuljettaja tai vaimo tai mies, niin... 23 malli 300 SX. Joo, sen saa aika helposti, ja se on sellainen suht edullinen. Mahtuu kuusen allekin helposti pieneen pakettiin. Kyllä, mä lähtisin tuohon alusvaateosastolle, että tuollaiset saumattomat bokserit olisi aika kova. Okei, sä niin kuin siihen. Ja pepanteenia vähän. Ja kylkee vielä antisoppi siihen. No sehän on mainostettu täällä. Kyllä. Ja todettu ja vielä on, hyvä. Se on toimiva. Niin. Mulla on niin kuin sellainen, että siis esimerkiksi lahjakortti tuollaiseen, tiettäkö, pyöräliikkeeseen, niin se on aika, sille no, on aina käyttöä. No limit. No niin, no. Anna pankkikortti suoraan siihen, sitä voi käyttää siihen. Tylsä, aina tylsä lahjakortti, mutta toimiva. Siinä on hyvät vinkit. Tai sitten ajovarustesetti. Niitä menee. Jollain kuluu enemmän ja jollain vähän. Mutta joo. Hyvää joulua yleisölle ja me palataan joskus taas ja katsotaan, onko pilkkimisen lomasta päässyt Jannekin tänne studion ääreen sitten. Kiitoksia Heikille, kun tulit vieraaksi vierailemaan. Ei mitään. Otetaan sinua joku toinen kertakin tänne vitseen kertomaan. Oli kunnia olla tosiaan. Jep. Hei, kiitokset kaikille ja kuullaan taas seuraavan jakson parissa. Morjes. Moro. Morjesta.